tulevaisuuden Suomessa heikommassa asemassa oleville ja lapsiperheille, jos me emme pidä huolta meidän valtion taloudesta. Ja se oli nyt se kantava teema. Ja kun tätä ratkaisua tehtiin, tätä kokonaisuutta, niin kyllä se sattuu joka paikassa. Se sattuu isotuloisissa, varakkaimmissa ihmisissä, sattuu palkansaajissa, se tuntuu lapsiperheessä, tavallisen suomalaisen kotitaloudessa, mutta tämä oli nyt semmoinen tilanne, että näitä vaikea ratkaisuja on kertaikkiaan tehtävä, mutta täytyy kuitenkin huomata, että esimerkiksi tämä indeksin jäädyttäminen se 0,4, niin se esimerkiksi koske toimeentulotukea. Ja samaan aikaan pystyttiin tekemään myöskin se, että pienimpien ansiotulojen verotusta kevennetään. Et kyllä täällä on hyvin paljon mielestäni sellaisia elementtejä, joiden mikä tekee tästä minusta tasapainoisen ratkaisun, että vähän kaikille jaetaan. Ihan puheenvuoroja, kun käsiä pystyssä Pekkarinen. Tähän puolustaisin.